katjuskaa ja toinen tuli justiin sitä reiästä sisään, mistä ne sinä piirustat. Ja toinen tuli semmonen 5 tolppaa tuon. Joo, tästä on tullut toinen katjuska sisään. Ei oo räjähtänyt, mutta tää on niinku RPG-verkkoon sitä varten, että se räjäyttäisi kaikki räjähtävät ammukset, mitkä tulee, mutta katjuska ei ilmeisesti virity niin äkkiä. Se on semmonen ohjustyyppinen, niin se ei virity niin helposti. Sen jälkeen se jatkoi matkansa, meni tosta kaluteltasta läpi itte. Tosta just mistä kaveri näyttää, tein tommosen pikkureijan vaan siihen. Kämmenen kokoinen reikä. Joo, siellä on ulostuloreikä. Sitten tässä välikössä oli ollut kärry näin. Välikössä oli tuo kärry, mikä on se meni niitten runkopalakkien läpi ja se aktivoi sen siinä vaiheessa. Sen jälkeen tämä on tämän näköinen. Kaikki istuin ja tästä meni sisään. Joo. Luojan kiitos, ettei ollut majoitusparakki. No niin. Tästä se meni sitten sisään, tuolta tuli teltalta toista puolella ulos ja tästä reiästä meni sisään ja tuon palakkien läpi ja tässä vaiheessa se sitten räjähti. Eiku vasta näkyy. Ja siitä lähti tämmösiä pellispalasia joka puolelta. Joo. Siinä on tällä hetkellä epäiltynä järjestynä Sitspollahi, että siinä on ihan selvä tappamisen meininki nyt ollut, koska... Joo, ja koko ajan on tappouhka päällä. Joo. Koko ajan. Tiedä milloin tulee. Tää pose vähän huonolla paikalla, tää on huono suojatakko, tästä pääsee tuolta halta, mistä ei viime yönä tuli ja sitten tästä pääsee vähän joka puolelta päästä. Joo, ja kyllä on tuossa vieressä, niin sitä porukkata pystyy liikkumaan ihan vapaasti. Niin, ne pystyy ampumaan tuolta talon katolta ja sillä on pitkä kantomatka tuolla katjuskalla, se tulee ihan tänne poselle saakka, se ampuu tuolta katolta. Täällä oli pöydät ja kaikki se ylhäällä ja tässä oli iso kaappipakasti ja tällä hetkellä sun tulla pihalla, se oli tuossa oveessa, kun se ovien takana aukas. Tuo meni hylkyyn ja tuo meni hylkyyn ja siinä niitä on vähän joka puolella. Sisälle. Missä olla tyytyväinen, että oli Suomessa, kun ihan pää yläpuolella napsahti yksi. Ei. Missä tyyny on. Joo, tää muonittajan majoitus on tässä samassa. Tää on talosaleuksessa. Joo. Joo, siinä on kaappipakasti, mikä sattuu olemaan siinä kohdalla just jos se pääräjäisi tapahtuu.